jalkaharjat ja sitten tämmöset ihan on terästä ja tämmöstä kävelysillat on laitettu, että siihen voi sitten jalkasakin puhistella. Jos ei sitten sillä lähde, niin sisällä on vielä ihan semmoset suihkut, että saapi siellä sitten jalkansa huuhtosta. Hyvin on ylellinen ranta nyt kyseessä ja silti julkinen. Tähän on panostettu, sen näkee selvästi. Ja tällä toisella puolella on kato naisten puolikin vielä. Miehille ja naisille on ihan niinku kunnolla erilaiset eri tilat ja vielä molemmat on sille hyvin tilavia. Toisin kuin mitä muissa kunnissa on nähnyt, esimerkiksi vaikka Rääkkylä taas, kotikuntani mun, niin siellä oli semmonen varasto vaan. Toinen puoli, miesten puoli muutettiin kanottivarastoksi ja naisten puoli jaettiin silleen 2/3 niin kuin se pienempi puoli jäi sitten miehille. Semmosta hyvin kurjaa elämää, mutta täällä voi elää tälle hyvin herraskaisesti. No niin, nyt lähestymme tätä jokipiennarta tässä ja siltakin on täällä, ei silta vaan laituri on kehattu laitettu. Hiekkakin on hyvin huokoista, ei näy niinku minkäänlaisia keppejä, käpyjä, tupakan tumppeja tai muuta lasinsirupulloja tai tämmöisiä. Sitäkin varmaan haraa voidaan joka päivä. On sääntö, että ei tuntemattomille rannoille pidä pääellä mennä hyppimään, jotenka se kai kannattaisi ensin varmistaa tätä rannan kautta, että tuolla kohtaa ei vaan mitään ole. Että varmaan tarkoitettu nimenomaan, että uijan näiden pojujen narun tällä puolen, jos vaikka virta olisikin niin voimakas, että se veisi minut sitten tuohon suuntaan. Että laskeudutaanpas nyt tästä varovasti tänne näin. Nääkin on hyvin tälleen varmasti huoletut tai vastikään vaihdetut, ei ole ruosteessa eikä notkuja heillä. Jokivesi pitäisi vähän puhdasta kuitenkin olla, kun se kiertää. Ui, kohta on syyskuu ja no vesi on kuitenkin aika uintikelepoista vielä sille aika lämmintä vettä on. Mennään vähän aikaa totutellessa tästä. Pitäis kerralla oikeastaan hypätä, niin silloin ei tuntuis missään. Ja saisit sydärin. Missäs tää pohja on? Eihän tää Ai se on siinä! Hyvä! Mennö! Millainen kas on pohjarakenne? Tämmöstä hyvin pientä huokoista kiveä on tämä. Ei kuitenkaan niinku hiekkapohja ole kyseessä. Mutta tää ei oo semmonen löllö tai paska. Eikä oo vesi ainakaan keltaista, ruskeita tai muuten paskan väristä. Pitäis olla ihan hyvä uija tässä. Haluttaapas miten tää syvenee. Mitä mie näin tuolla pohjassa? Mitä mie näin? Pitää käydä kaahtumassa uudestaan. Miehän sanoin, että välttämättä uskomattomilta jutulta ei ikinä näissä reissuissa voi välttää, varsinkaan kun on Petri seurassa. Ai saakeli, sinä näet! Mie löysin jotta. Tämmönen pien koru löytyi tuolta pohjasta. Mutta tärkein, minkä nyt selvitin, niin tämä pohja tässä. Tää on riittävän syvä hyppymiseen. Sillä uskenteli semmosia pieniä kaloja, mikä on merkki siitä, että tässä joessa sentään on elämää, semmoista kunnon elämää. Ei mitään semmosia orgaanisia myrkkyjä, jotka vaan päästää semmosia bulpahtulu ääniä sieltä. Että tai luopi semmosia. Tyi! Ai, taas meni sylykesy sinne. On tää kurkku vielä vähän kippi. Nyt lähtee vähän vauhtina. Sanohan se arvosana sitten.
arvosana. Sitä en voi sanoa ennen kuin on hypännyt tuonne. Geronimo! Uhui! Sepä se oli syvä. En nähnyt pohjaa sitten hetkikskään. Ei oo ainakaan vaaraa, että hyppävää päällä kymmen. Hyppymahdollisuudet on. Hiekkapohja on. Laituri löytyy. Lukukoppi ekstra. Semmonen luksusluokkaa. Sanottaanko nyt vaikka... Mikä se oli? Se oli keppi, okei. Se on 4,5. Mikä tekis miinusta tässä? No, se ainakin, että kun tuonne hyppää tästä, niin tuntee, että katoaa jonnekin mustaa aukkoon. Tästä voi niinku... Vähän niinku kyykkypäskällä olla tässä näin. Pääsiköhän tästä ylös? Kyllä! Hyvä ranta on. Suosittelen kaikille. Tässä on mitään poikkipuolista sanaa. Erinomaista. Kokeillaanhan Eetukin välillä uija. No, mennäänpä sitä sitten. Uskaltaakohan sitä näin kylmillä vesillä? Tänne laituri allekin piässä. Miepä ui vaikka alta tästä. No älähän nyt kuitenkaan, jäät sinne vielä. Kokeillaan. Mennään tieltä. Voi piässiköhän tästä. Siellä on ponttuuni lautat. Hui! Sillä kyllä varmaan on kaikkee... Paskaa tulla... Laiturin alla velloo, kun sillä ei näytä tuo vesi oikein liikkuva minnekään. No mennään nyt, kun kerta on tässä jo siitä puhuttu. Siellä oli hirveesti pikkukaloja ja... Kaikenlaisia ankeria ja medusoja ja mutanteja. Näytti aika pahalta. Se on vaan tää mun mielikuvitus, se laukkaa aina välillä. Noniin, hos pois, täällä on mitään nähtävää. Hos pois, kamera pois. Kylmän arka Eetu yrittää nyt epätoivoisesti päästä sinne samaan joen pohjaan, missä... Missä minä äsken... Minä nää askelmat loppu? Munat! On elokuun loppu ja vesi alkaa olla jo suorastaan hyytävän kylmää. Ainakin joillekin se näyttää olevan hyvin kylmää. Kun askelmat loppu? Nyt vaan... En mene tätä kautta. Mennään hysyttyyn. Teillä saattaa vielä vettä hieman ja on tämmönen mitä matala... Mitä sä sanoit niistä säätiedotuksista? No Venäjän puolelta on nytten tässä jo vähän aikaa työntänyt tota aika tommoista tummaa paskaa ilmaa tänne ja tuossa tullessa pussissa sato vettä, kun sillä pussimatka aikana sato vettä sillä ulkona ja pistää näytti... Iira kerrokselle vähän tätä vettä ja menti! Ja siitä puomi oli vielä. No niin, joko sinä totuit siihen?
No niin, siinä on Lieksanjoesta selvitty, mutta nyt Petri, sulta on pakko kysyä, että näkyykö täällä Lieksassa rappiota silmän kantamattommi? Tuolla vasemmalla puolella on selvä tommonen maaseudun muistomerkki, jätetty tommonen aura ja sitten noita heinäseipäitä ja sitten annettu vähän rehottua tuota muuta jurakkoa ja heinää siinä, mutta semmoista rappiotahan täällä nyt ei sinänsä pahemmin, mitä nyt näitä rakennuksia katsoo. Tässä tämä julkisivu on tämmöistä rapattua pintaa, mutta ei rappeutunutta pintaa. Ja nyt mitä nyt tuossa taas matkalla äsken näin, niin siellä oli ihan selvästi tämä kunnan kunnossapitopalvelu ihan täydessä työssänsä puhdistamassa näitä tien varsia ja sitten kitkemässä rikkaruohoja. Ja sitten sitä ennen oli vielä niin asfaltin korjausta tuolla maantiellä, että täällä on hyvin kumpurainen maasto ja välillä on tuommoisia railoja, rakoja tässä tien pinnassa, niin niitä paikkoa. Niin. Että hyvä asia. Hyvä asia on niinku... Infra on kunnossa. Paljon on rahaa pystytty käyttämään tähän ympäristön hyvinvointiin ja ulkonäköön. Minnekähän sitä seuraavaksi? Ei oo nälkä vielä, ei oo vielä. En mä ruokapaikasta vaan ylpeätänsä, että minnekään nytten kohden viepi. Minä haluun jonnekin museossa käydä tai muussa semmossa merkittävässä paikassa, missä nyt ei ole koko ajan näitä silminnäkijöitä täällä koko ajan minuutellänsä. Mutta etkö sä sanonut, kun että on tuntematon kaupunki ja se on tuntematon niiden silmissä, niin se on ihan eeleleenpa. Niin. Siinä on selvästi vanhan koti. No, hyvä paikka keksitty. Sinähän keksit vanhan kodille ihan uuden nimen, tai että vanhan koti voisi nimeltään olla Unhola. Minä puolestaan keksin, että se nimi voisi olla vaikka Alzheimer. Sen minä sijoittaisin Saksaan. Jawohl! No niin, saavuimme nytten Greivin aikaan tänne Greivi Pietari Graahen pystin. Graahe. Graafilohta, ei kun taittaa sittenkin olla nälkä. Niin, siis Graahe. Graahen luokse saavuttiin tässä hyvin tämmönen hyvin syönyt mies näyttää olevan kyseessä. On tietysti Greivi toki. Siis tämä herra tässä näin perusti tämän kaupungin ennen, minä nyt korjaan, viimeksi sanoin, että Prahen kaupunki, mutta se olikin, että Prahen kaupunki 1640-luvulla, joskus silloin, muinoin aikoinaan. Tämä mies tässä näin, ja myöhemmin tästä kaupungista tuli sitten Lieksan kaupunki. Hyvin on tommonen vähän niinku muskettisoturimies kyseessä, vaikuttaisi hyvin. Nahkasaappaat ja liekuviitta ja viikset löytyy ja tommonen pujoparta. Siitä vois moni nuori ottaa mallia, siksi se on varmaan tähän pykättykin tämä patsas. Ja nyt sitten sitä Graavilohta kohti. Tai, no en tiedä, tässä nyt maahan ravintoloita lähellä olla, mutta vois katsoa sitä Suvantosillan kloonia. Joensuun kaupungin Suvantosillan hyvin näyttää samanlaiselta sillalta, eli sinne päin siis.